Huomenta ja tervetuloa seuraamaan meidän leiriviikonloppua Vierumäelle. Moikka! Eli me nyt saavuttiin Vierumäelle. Ja nyt on fysiikkatesti. Yes! Okei, tervetuloa seuraamaan meidän opistoviikonloppua. Me ollaan just saavuttu Vierumäelle ja meillä on seuraavaksi fyssytestit. Siis ei Okei, me ollaan nyt täällä fysiikkatesteissä ja äsken oli puristusvoimatestaus ja mikä on seuraavaksi? Seuraavaksi me tehdään toast to barit. Vähän jännittää, mutta ehkä menee hyvin. Vielä tulee. Uudelleen TikTok. Testit on nyt ohi ensimmäisellä ryhmällä ja tultiin nyt syömään. Me saatiin meidän huone, mutta siellä oli vaan 3 sänkyä. Joo, ja sit meille sanottiin, että menkää käytävälle. Niin, ja Loli oli äsken menossa ostamassa, mutta meni vaan kiinni. Joo, just samalla hetkellä. Joo. Jos siinä istuu, niin se alkaa tärisee. Se alkaa vasta tärisee. Silleen, että siitä pitää lähteä pois. Joo. Oikeesti se istui totakin kohti, jos lähtee naamalle. Ihan se alkaa. Treeni vei kaikki voimat. Johan enää ei halua. Sigmuudesta. Ok, eli kattokaa meidän sänkyä. Elikkäs nyt syödään aivan taivaallista ruokaa. Kiitos ravintola Lokki Lahdesta. Sieltäkin tulee jotain hyvää. Just näin. Ollaan IP ja nyt lähtee PP-maket auki. Kuuluu jumalainen ääni. Lähdön soda pop. Tuli melkein oikeesti aika hyvin. Ja sitten Coca-Cola. My little soda pop. Huomenta. Huomenta. Nyt mennään aamupalalle. Eli seuraavaksi me ollaan menossa päivän ekana treenille. Hyvä, hei, Alma siirtyy tonne puolelle.
Me ollaan menossa syömään. Sipping Martha, sitting courtside, nights and nights, me high five. Fight out, I could trip a referee. Tell me about my attitude, I'm a citizen from New York. Concrete jungle made you some made of. There's nothing you can do. Now you're in New York. This is to make you feel brand new. I will inspire you. Mulla on siis valuu kyynel silmästä. Onks sun nukkuu? Ai puhuu. Kun nukkuu. Nyt on chillailu. Nyt me syödään mäysää ja katsotaan The Rookie. Meillä oli äsken treenit ja me lopetettiin vähän myöhässä ja nyt me mennään syömään. Ja mitä meillä on ruokana? Tortilloja. Kamaa. Niitä vielä. Tipo orkesteri. Mitä sanoit? Kuinka paljon? Mä aloitin jo sen. Okei, nyt tehdään tuo perinteinen tapahtuma. Part 2. Nää. Tää. Onks sun tuolla? On. Näytin. Ok. Ei juu. N-Y-T. Kuolema. Onks paha? Haittiinko maitoa? Mulla iskee. Käy hakemaan maitoa. Kiia, onko helpottanut vuoden jälkeen? On. Oikeesti? Ei oikeesti. Me otettiin varmaan sitä vahvempaa kuin Ai maitoa. Lapsi. Tossa on maitoa. Onks tosissas? Onko? Mitä? Ei helppo. Mutta ei tää nyt niin paha. Että Joo. ensi kerralla uudestaan. Me mennään nyt saunaan ja uimaan ja sitten chillataan ja mennään iltapalalle. Joo. Pitäis murhaa ja toivon katsekontaktin murhaa. Ei. Okei.
Sen paitas lukee. Joo. Nainen. On täällä mitään täällä. Hei, mä laitan tän Ainalle. Onko se sydäntarroja? Niin. Kulta mielessä! Ei tullut missään, se on kohdalta toppeeksi, niin? Joo, pirui jäykkä! Joo, kato. Menis vielä neljäskin, mut mä menin saunaan. Ai vitsi, tää on piirtaleita puolella. Take me back to the night we met. Take me back to the night we met. I had no one Kumpi meistä tohtoi tämän elämän? Asemalta ääniä junan vehtevän. 14 lampua kättiköitävän. Poika käytö. Onko isi taivassa niin kuin kysyttiin? Sinussa on valo, sinussa on... Me mennään päivän ekaan ja leirin tokavikan treeniin. Okei, eli nyt ollaan tultu tänne treenihallille. Ja fittinä toimii sininen yläos ja valkoinen alaos. Mulla on tällaiset. Mahtavaa. Annan shortsit, koska mun sisko vei mun omat shortsit. Et juu. Ja tavoitteena on siis tosiaan nytten hitkiakka. Tod. Asekaja ykkaikko. Nyt mennään syömään, oli äsken treenit ja joo. Itse. Likamenu. Joku ala-astelainen. Tai semmonen siiska. Me ollaan tosiaan jokereita. Ja tässä on meidän liike. Alin. Joo, me ollaan siis ryhmähauja. Mä oon Riku. Tässä on Kaja. Ja tässä on Samppa. Ja 2 Vainua. Me ollaan Frozenista. Mä oon Sven. Mä oon Uula. Mä oon Anna. Mä oon Elsa. Ja me ollaan Trolls. Me ollaan epäonnistunut Barbie eli Jojo Sivat. Me ollaan Minionseista. Mä oon Gru. Tässä on mun koira. Mä oon se liila pahis minioni. Mä oon Vector. Me ollaan Halinallet. Me ollaan tämmönen uusi tuleva elokuva kuin Six Seven. Meidän pitää ehkä mennä ulos, kun täällä on joku palohälytys.
Alkulämpäällä. Kaikki juoksee parkkipaikkaan. Se on moro.